Kasperin Mikko on Suomen suosituin podcast, joka käy joka viikko tämän tyyppisissä paikoissa tekemässä uuden podcast-jakson. Me ollaan käyty jo yli 300 eri paikassa, siltojen alla, päällä, alikulkutunneleista, koiramessuille, suklaamessuille ja myös kaupallisissa paikoissa, kuten LV-laboratoriossa, Kaffaroosterissa, Terapiatolla Noste, Hotelli Valo, niin monessa eri paikkaa, mutta me ei olla vielä käyty kaikissa. Ja just siksi me ajateltiin Mikon kanssa, että ehkä me voitaisiin käydä sinun paikassa seuraavaksi. Jos olet valmis ottaa audiopensselin käteen ja hyödyntämään podcastia, ota yhteys. Ja tämä kannattaa siksikin, että mä sanoisin, että meidän niin sanotut eliittikuuntelijat on ehkä pikkasen koulutetumpia ja älykkäämpiä, ehkä jopa paremman näköisiä kuin normaalit podcastin kuuntelijat, joten siinäkin on etunsa. Kasper ja Mikko, joka viikko uudessa jännässä paikassa, ehkä ensi viikolla sinun paikassa.